Ei vittu, tässä muuten näkyy System Clock, kun mie kuvaan. Näkyy mikä? System Clock. Onks se vaan minä vai näyttääks tää Hansolta? Mikä? Tähän patsas. Meillä ei muuten oo yhtäkään tankkia. Mä en jaksa. Crusader Online, let's fucking go. Haista vittu. Ai vittu, vitu meihän. I'm dying. Minne? Tänne. Okei, äiti. Mitä sä oot tehnyt muuta kuin stressaa? Padadaa! Hyvästi riittää. Onhan sun? Älä kuole. Moi moiro. Why am I on fire? Au. Why am I dead? Niaa. Mä en tajunnut käydä koko asiaa. Pum. Niaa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 
Jukurt ei. Tajusin viime hetken, mä olisin voinut vaan heittää ton translocatorin tonne ylös, mut ei sitten. Joo, siis se on hyvin... Siis mä sombraan kans siitä, että se on tosi fast paced character. Joo. Se on tosi vaikea välillä. Tai siis no, siinä on syystä 3 tähteä. Niin. Se kuoli, mitä vittua? Junkrat. Junkrat on se sisältö. Ei oo enää. Onks se vieläkin siellä? Sulla on nyt ihan vitusti editoitavaa teijäks. Ei, mitä kiinnosta. Siis tätä voi oikeesti editoida. Joku S-Sony ei vois vittu vähempää kiinnostaa huomenna. Ai tätä voi. Milloin viimeksi sä siis tätä on huomattavasti mielenkiintoisempaa ja sitten Dead by Daylightia kuin jotain S-Sonyta. Joo. Koska siinä pitää oikeesti leikata niin paljon, että sit tulee missään määrin mielenkiintoista. Sekin ei mielestä joku S-Sony on mielenkiintoista. Mitä? Mitä? Tykkään, että sulla toimitin jouluintra. No kun se on paras! Voisko toi vitun punainen mennä pois? Ei, siis se oli tuttu kuski, et se tieskö, et me jäi. Ei se ollut silleen niinku... Se oli vaan silleen ulos. Nyt ulos mun bossista vitun spurgu! Se oli menos varikolle! Mitä Reinhardt ei sulla? Jee! Ei sillä, et ketään kiinnostaisi ikinä pelata Reinhardtia. Vedetäänks nyt se matsi sillä... Kenes me hahmoilla me vihataan niitä. Oh my god. Doomfist. No ei ehkä tätä matsia, mut seuraava vois. Otetaan vaikka tämän hetkeksi ja sit sä voit ottaa... Jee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 e
vitun creepy. Apua! Diiva! Häivy! Mä sanoin häivy! Oho. Okei, minä häivyn taivaaseen. No, tapelkaa työ siellä. Mie menen täällä. Me vaan, jo. Apua, mie kuolen! Siis just tässä mapissa. Chakra tuli naamalle. Ei sentään tullut naamalle. Minä! That voice crack though. Ai vittu, lopeta Hanso. Diiva ja vittu Samsung. Ketään ei taas kiinnosta, mie vaan meen täällä. Hanso! Ei vittu, me haksat mut kesken ton. Sombra on tästä lähtien Samsung. Okei, mä pelaan Samsungilla. Onko se Sandroin? Täällä oli... Hei! Ninninni! Mä menisin sanoa jotain, mut sit tuli mäkkäri siihen. Au, sit. Mäkkäri, mitä kuin ninninni? Hei, nyt lopetaa! En. Ai vittu! Mitä helvettiä? 65 helaa, toi saatana skätteri! Korjatkaa se! Aaaaah! Mä oon hoitamaan sitä asiaa. Näinkö? Aaaaah! Kestää! Vittu Hanso! Hei! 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 Hanso! Ei kestä te pelaa! Mä haluisin ultata! Et saa! Nyt on tuolla 1 015 000 sniperia tuolla ylhäällä. Niin on! Ja nyt siellä on Junkrat! Apua! Hiilaa minua! Anna, please! Please, Anna! Ai, toi ei oo Anna. Tuo video. No, älä asu! Onks tää hiili? Ei. Ei täällä mitään hiili oo! Samsung! Pantannut tota, kun vittu saanu mun yhtä aikaa!
Pato! HÄINY! Vittu! Mä saan puhukkaa sitenkään. Vittu, nyt on niin triggered! Ai, mene pois! Mene pois! Vitu meksikolainen kakka, päätu tänne! Miksi lennän? Ai! Ei tää auta, kun minä on yksinäinen tuolla peilaudilla. Jaha, hyvästi. Se tulee takaa. Vittu, sä oot tyhmä! Aijaa! Läskipää, kuoleen! Mä kuolen. Auta. Emi voi auttaa. Vittu, te tota paljon squisheja siinä. Oikein nätisti! Au, kuoli. Toi Moira osaa väistää. Niin käytän vasaraa, se ei auta, jos sä haksaat miltä. Minä on kuollut 11 kertaa. Minä? Eikö mä oon kuollut 15 kertaa? Ne et oo päät! Näin oli 8, että mä oon kuollut monta kertaa. Homo pää! Noille ei edes oo yhtään hiileriä. How can we not get through this shit? Onpa niillä hiileri. Missä? Ops, Moira. Moi Mäkri! Hei, minä oon tässä! Ei oo reiluu! Me pois, vitun läskipää. Au. Kuvain. Joo, kuule, asekki. Fuck you! Vittu! Onks tää tästä? Ei tää nyt on. Meidän ollu. No sä kostit mun kuolevaa, niin se oli tarpeeksi. Ei vittu, tää on vielä tää. Vitu triggered, hirveen huuto. Ai niin, mä olin se johtaja, ottakaa. Ei, mä en mennä kyllä näitäkään. Nyt sinä näet, miksi minun nimeni on lentävä sirkkeli! Elikkä nää. Mitä vittu tätä on? Kello on 4, sitä! 4:30 I made my big horse dick if you want. Täh! Mä mietin. Näet sinä samat lokalit? Joo. Kerrankin. Kenen koko? Piu! Moi! Roosterworld, no ei kyllä. Me ollaan joskus pelattu ton kanssa komppii ton Biumin kanssa. Biumin. Se on niin vaikee sanoa! Puu. Just se. Ja puu. Sen kanssa pelattiin joskus komppia, se oli hyvä Mirsi. Joo. Silloin vielä kun mainitsin Reiniä. Sit mie olin vaan silleen lol Mirsi, en jaksa ajatella. Ai sieltä tuli luori. Satana, nyt vittu. Oi vittu, me tapoin jotain! Me tapoin toisen! Mitä tää ulti teki? Se antaa shieldin. Se tekee sen mutta tee se vasta sitten, jos meitä on paljon tässä. Meillä on hätätila. Nyt kuole! Hei, tuu tänne nyt sieltä vitu läskisikaa! Noniin. Noniin, kuole. Kirkaimellisesti läskisikaa. Mitä nää panikoi niin vitusti? Hei! Ei vittu, me ollaan jostain. Me alas. Au. Ei mitään, me tapoin sen Moiran. Ei mitään, me painoi! Missä täällä on ultava rohdok? Mikä noin kaikki tulee tuolla? En sitten ultii! Moshiri kato. No minä katson. Mielessä... Persene! Persene! Ei kestä! Ei vittu. Siis kun toi ei ole edes hauskaa, mut kun kello on melkein vittu. Hei, Reko. Meidän piti olla joku noista taloneista. Ai. Ole talo. Ai. Hansu ei ole. Hansu ei ole talo. Vittu, ei osu yhteen apinaan. Noo, persenänni.
Persinnänni, älä kuole! Persinnänni tänne sitten! Jumalauta, se kuolee taas! Mihin alaa? Ja siellä kuolee joku video, ai sä oot sinä. Vittu. Se on neljä. Se kuolee joku video. No sekin kuoli! Sinne menee myös Mac. Ai. Ei. Hei. Mene enää. Pissa. No se kuoli! Kuka tarvii pissaa? Minä. Minä tarvii pissaa! Tätä persennänniä ei vaan kiinnosta. Olen vähän sääd. Ai. Mut mulla on tunne, että se on joko tota... Toivottavasti ei ikinä löydä tätä videota. Älä ku... Mitä mä just sanoin? Mitä mä just sanoin? Äiti keski olla kuolematta! Sä et oo mun äiti. Olen vaan saasta vittu. Mä olen kaikkien äiti, jos mä haluan. Anna. No ota! Anna. Jee! Anna huonosti! Apua, missä, milloin, miksi? Mihin kaikki vaan kuoli? Minä? Missä? Oh, nice! Oh my god! Nice! Jos toi on shutdown, niin voi vittu. Paina F9-jäkki. Sarja, älä. On rumaa kuolla. No voi vittu! Ei saa kuolla silloin, kun me ollaan laittamassa sitä palloa! No anteeksi! Kuolkaa! Nois! Minä kuolen itse, että mä oon perseestä, minun nimeni on lentävä silkeni. Vittu, no. Siellä on Hanso ylhäällä. No sinnekö se pallo sitten meni? Minä halusin laittaa sen kokonaan pois! Väärä pallo! Älä mua yritä satuttaa, mua tarpeeksi sattuu! Ai hei! Anna minulle ultia, nainen! Miekki osaan! Ai! This isn't even my final form! Moi, Mersi. Mersi. Mitä just tapahtuu? It's not high moon. Nyt on keskiyö! Nyt on 4:45 yöllä.